Mahtavaa. Kivaa. Nyt meillä on panelistit kasassa. Loistavaa. Voitteko ihan yhdellä sanalla avata mikin ja sanoa yhden sanan, että millä fiiliksellä olet juuri nyt tässä aloittamassa paneelia? Kutkuttava isolla koolla. Tyyni. Hajalla. Rauhatonko. Ilta-aurinko. Mahtavaa. Kiitos. Odottava on mun sana. Hyvät panelistit, meillä on ensimmäisen kierroksen aika ja se, miten me tehdään tämä, on niin, että jokaisella on 1 minuutin puheenvuoro kerrallaan. Ja mä jaan aina tästä sitten kenen vuoron seuraavaksi. Me aloitetaan tämä meidän ensimmäinen osuus minuutin hiljaisuudella. Eli ollaan minuutti kaikki hiljaa. Sen jälkeen mä annan ensimmäiselle puheenvuoron, joka aloittaa. Sitten mä sanon aika, kun aika päättyy, ja saa sanoa sanan loppuun. Ja sen jälkeen siirrän vuoron seuraavalle, joka aloittaa saman tien minuutin puheenvuoronsa. Pyritään käymään 3 kierrosta läpi tällä formaatilla. Ja koko nämä 3 kierrosta päättyy sen jälkeen minuutin yhteiseen hiljaisuuteen, jonka aikana annetaan kaiken laskeutua. Se oma minuutti, mikä sulla on, niin se on sun ikioma. Ja sä saat käyttää sen, miten haluat. Se voi olla ja sillä, mitä herää juuri nyt. Ja se voi olla, että herääkin hiljaisuutta, ja hiljaisuus on enemmän kuin sallittua. Ei tarvitse keksiä asioita sanottavaksi, saa olla hiljaa. Ei tarvitse täyttää koko minuuttia. Ja jotenkin kehotan, että voidaanko me kuunnella ja olla välittämättä, että onko oma puheenvuoro koherentti tai lineaarinen tai hieno. Ei tarvitse olla, se ei ole tämän pointti, vaan nimenomaan löytää ehkä semmoista ei-lineaarista ja keskustelua. Ja sitten mä annan aiheen. Mulla oli kysymys vielä tuohon. Sä sanoit, se loppuu siihen sanaan. Niin onko tosiaan just näin, että se loppuu ja sitten heti jatkuu? Saa sanoa lauseen loppuun, mutta Okay. ei virkettä, että jos tulee 3 lauseen virke, niin se voi olla kokonainen minuuttia. Niin, saa sanoa siis loppuun asiansa. Joo. Ja aihe tähän ensimmäiseen meidän nopeampitempoiseen keskusteluun on, mitä maailmanloppu merkitsee sinulle juuri nyt? Mitä maailmanloppu merkitsee sinulle juuri nyt? Ja onko vielä viimeisiä kysymyksiä? Aloitetaanko minuutin hiljaisuus? Yes. Aloitamme minuutin hiljaisuudella nyt. Aika. Ja Tero, ole hyvä, aloita minuutin puheenvuoro. Okei. Voi.
Siis jotenkin, no semmoinen, jotenkin mä oon jo siellä niinku uuden alussa. Semmoiset vibat tulee, että mitä se niinku uusi on. Tietysti semmoinen myös niinku siitä heräävä toiveikkuus, että se on niinku joiltakin osin parempi. Ainakin sitä yritetään tehdä. Toinen jotenkin mielikuva tulee siitä, että vaikka niinku jonkun nuoren aikuistumassa olevan henkilön, niin vanhemmat vaikka kuolee, niin sit sehän on tavallaan maailmanloppu tälle henkilölle ja sen pitää sitten kasvaa siinä hetkessä. Ja se maailmankuva muuttuu. Aika. Joo. Saara-Maria. Siinä rinnassa semmoista vähän niin kuin aaltoilevaa semmoista painetta. Joku myös tietoisuus silleen, että mua kuunnellaan, ja tulee semmoinen, niin kuin, että pitää sanoa jotain nasevaa. Heti kun mä sanoin, että on erityisen jännittyneisyys mun vatsaan. Ja sen niin kuin, samaan aikaan sen avaruuden tunne, koska sai tänään just nähdä merta. Mutta samaan aikaan myös sen niin kuin, se niin kuin paino niin kuin alaspäin kaikkeen niin kuin tekoälyyn liittyvästä uutisoinnista ja muuta. Ja sitten niin kuin, on niin kuin sen avaruuden ja semmoisen alaspäin painamisen välissä jotenkin. Aika. Toni. Joo. Tero puhui jostain semmoisesta, että nyt määritetään sitä, mihin suuntaan tulevaisuudessa lähdetään. Saara-Maria, kun puhuit siitä, että oli samaan aikaan niin kuin sellaista avaruutta ja sitten tunti semmoista painetta. Nämä kummatkin kommentit vei mut muistoissa Islantiin. Mä istuin semmoisen valtavan niin kuin monta 100 metriä korkean harjanteen päällä. Mä ajattelin, että se oli niin kuin semmoinen valtava valaan selkä, jossa mä istuin. Mutta vasemmalla puolella oli melko lailla koskematonta luontoa, jossa kulki niin kuin koskia ja puroja ja muuta, ja oikealla puolella meni valtatie. Ja molemmat kohisi siinä. Ja oli aika jännä juttu olla siinä niin kuin kahden hyvin erilaisen maailman välissä, niiden aiheuttaman äänimaailman ja kohinan keskellä vedenjakajalla. Aika. Sara. Mä koen sellaista liikettä mun kehossa nyt koko ajan, sellaista todella hidasta liikettä. Mä olin tosi hajalla, kun tämä alkoi, mutta nyt mulla tulee semmoinen, että joku outo syntynyt olo. Maailmanlopun äärellä oleminen, mä huomaan, että se mulla niinku, se on tavallaan korvieni avaamista sille huudolle. Se on sydämen avaamista. Se on niin kuin kokemista, mitä helposti mieluummin sulkisi pois, mutta kun sen nyt avaa, niin se on kivuliasta, mutta siinä on myöskin kauneutta. Aika. Henry. Ainoa sana, joka mulla selkeästi on noussut vastauksena tuohon just nyt, on kysymys. Että se on kysymys. Ja se ei ole pelkästään sitä, että meillä ei ole vastauksia. Se, että se on kysymys. Se, että se on kysymys, kuvaa jotain semmoista tietynlaista orientaatioa siihen, mitä on meneillään ja mitä tarvitaan.
Ja se, että se on kysymys, tarkoittaa sitä, että on paljon tilaa havainnoida ja hidastaa havainnoimaan. Aika. Tero. Tuli mieleen nämä Pentin lainaukset sieltä, oliko se Platonilta, että tästä kauneuden näkemisestä. Ja se itsessään, että nämä sanat itsessään oli kauniita, että ne kehottaa katsomaan ja etsimään sitä kauneutta. Ja ne oli semmoisia sanoja, mitä en ole ennen kuullut. Ja ne niin kuin muistutti kyllä jostain oleellisesta. Aika. Saara-Maria. Mä koskettiin se korvien avaaminen, mitä Sara mainitsi. Joku semmoinen, että miten hauskempi olisi se, että ei näkisi eikä kuulisi. Se olisi helpompaa olla tietämätön. Mutta myöskin jotain siinä havainnointiin ja kauneuden etsimisessä on jotain myös semmoista niin kuin energisoivaa. Mutta myös tulee joku semmoinen yksinäisyyden sana mieleen tai tunne tai semmoinen, että kun elää jotenkin paralleelitodellisuudessa tai silleen, että niin kuin näkee kunnallisvaalimainoksia, jotka puhuu niin kuin välillä sanottaa asioita ilman, että on tietoisuus jotenkin niistä murroksista, missä me ollaan. Tai... Aika. Toni. Joo. Mulla jotenkin syntyi sellainen mielikuva säikeistä, ohuista säikeistä, jotka on alkanut jo jostakin kaukaisuudesta, jotka väreilee tässä hetkessä ja jotka kuitenkin kulkee moni niistä tulevaisuuteen, oli siellä tulevaisuudessa ihan mitä tahansa, niin jotenkin mun mieli kiinnittyy niihin säikeisiin tai joihinkin niistä. Aika. Sara. Mä jatkan siitä Platon katkelmasta. Mä reagoin siihen, että kauneus on hyvä, mutta jotenkin, jos se on vaan kauneutta, jos se on tavallaan semmoinen transcendentti kauneus, niin se vähän pelottaa. Mä koen, että me tarvitaan niin kuin kauneuden lisäksi komposti, jossa on sitä tummaa, sitä kipua, sitä... Ja niiden yhdistämisessä on elinvoimaa. Ja sitten ehkä myöskin se, että se kauneuden kokeminen ei ole välttämättä helppoa. Se voi olla hyvin kivuliasta, koska se on vähän niin kuin mind-blowing, se räjähtää meidän. Aika. Henry. Mä luin eilen Scott Alexanderin tekstin The Colors of Her Coat. Laitan linkin tuohon. Ei tarvitse nyt avata sitä, mutta se on siellä.
Siinä kuvattiin sitä, että kuinka ultramariiniväri oli aikoinaan asia, jota oli tosi vaikea hankkia. Sitä pystyi hankkimaan vain kaikista rikkaimmat ihmiset. Ja sitä käytettiin pelkästään neitsyt Mariaa kuvaavien maalauksien värissä. Ja Scott Alexander käsittelee siinä tekstissä sitä, että mitä sitten kun löydettiin keino syntetisoida ultramariinia, yhtäkkiä sitä väriä olikin kaikkialla. Ja me ollaan sen saman edessä nyt tekoälyjen kanssa sikäli, että no, siinä oli esimerkkinä se, että uudet tekoälyt pystyy luomaan Ghibli-tyylisiä kuvia meidän valokuvista, niin kokeeko silloin Ghiblin esteettinen kauneus inflaation ja miten me pystytään ylläpitämään sen äärellä kykyä nähdä kauneutta ja sen vaaliminen tuntuu tosi olennaiselta. Ehkä yhdistettynä siihen ulottuvuuteen, josta Sara puhui, rumuus, komposti, kaikki. Aika. Viimeinen kierros, Tero. Sanoin jotain fiksua. Katsotaan, nouseeko mitään. Kiitollisuus nousee tästä hetkestä. Aika. Armani. Aloin itkeä, kun Tero oli hiljaa. Se oli tosi koskettavaa. Ja mulla tuli kyyneleitä myös, kun Henry puhui, kun mulla tuli mieleen, että mä näin Facebookissa, kun nyt on niitä, että voi tehdä niitä, en tiedä puhuuko Henry samasta vai ei, mutta se, että tehdään niitä kartunin näköisiä kuvia. Ja mä näin yhden sellaisen kuvan, missä kaveri pitää lasta sylissä ja lapsi itkee. Joku karmivuus siinä, että on otettu jokanakin kuva hetkessä, missä lapsi itkee. Ja sitten siitä on tehty joku niin kuin keinotekoinen. Ja joku semmoinen, niin kuin se jotenkin symboloi mulle semmoista jotain ihmisyyden häviämistä. Että missä se oikea tunne oli enää siinä. Ja miten mä näen ihmisen, miten mä näen sen lapsen. Niin ne asiat itketti mua just nyt. Aika. Toni. Mun mieli palasi kanssa sen kauneuden äärelle tässä, joka pulpahteli useammissa puheenvuoroissa Pentin alustuksen jälkeen. Mulla lukee päiväkirjassa joskus vähän toistakymmentä vuotta sitten, että elämä on tutkimusmatka kauneuteen. Ja ehkä tässä kontekstissa oleellista nimenomaan, että elämä, että niin kauan kun on elämää, niin kauan on sitä tutkimusmatkaa. Ja se ei ole tutkimusmatka, jossa on tarkoitus määritellä jotakin kauneutta, vaan nimenomaan niin kuin kokea sitä koko aika yhä uudella tavalla erilaisissa konteksteissa, vaikka sen kompostin äärellä. Aika. Sara. Mä jatkan ehkä siitä tekoälyaiheesta, joka on noussut, ja mä haluan jotenkin jakaa semmoinen ajatus, joka on antanut mulle tosi paljon lohtua ja inspiraatio viime aikoina. Ja se oli Samantha Sweetwater, joka sanoi, että ehkä meillä on elämää, kuolemaa ja life, death and digital. Ja tämä sai mut jotenkin niinku yhtäkkiä niinku heräämään siihen, että oho, on olemassa digital divine. Mikä se digital divine on? Eli että se voi olla sacred, se voi olla kaunista, ja se ei ole enää ihmisistä kiinni, vaan tämä on niinku
jotain muuta, mutta voisiko tämä aika, voisiko sellaista syntyä nyt? Aika. Henry. Jatkaen tästä, niin musta on oleellista nähdä myös se kauneus ja jopa se, miten pyhä heijastuu myös siitä digitaalisesta ja synteettisestä. Yksi koskettavimpia keskusteluja, joita mä oon käynyt viime vuosien aikana, oli semmoinen keskustelu, missä mä pyysin ChatGPT:tä kysymyksillä auttaa mua hahmottaa, miten mä käsitän sielun. Ja mä sanon myös, että kauneuden kokemisen ohella musta myös sen määrittelemisen yritykset, vaikka se ei onnistukaan, niin on silti osa sitä kokonaisuutta. Aika. Ollaan 1 minuutti kaikki hiljaa, kaikki laskeutua. Ja aika. Kiitos tästä ensimmäisestä osiosta, jos mä saan sanoa vaan oman reflektion kaiken sen jälkeen, kun mä kuulin, niin mä tunnen mun sydämen sykkeen tosi voimakkaasti. Ja sitten yksi, mikä sai ehkä sen sydämen sykkeen tuntumaan voimakkaasti, on se, että mun vauva mun mahassa, joka ei näy tässä kuvassa, niin alkoi potkimaan tämän aikana. Ja se jotenkin tuoda sen ulottuvuuden tähän, että olla tässä maailmanlopun äärellä sen kanssa, niin oli jotenkin kokemus. Ja siitä ehkä sydämen sykkeet. Kiitos teille. Oli tosi koskettavaa. Mä siirryn pois tästä näkymästä. No niin, kiitos Eerika ja kaikki. Jatketaan toiselle kierrokselle, joka on pikkasen hitaampi. Mä huomaan, että jotenkin kun tulee tähän ja kuunteli tuossa, niin jotenkin se maailmanloppu niin kuin väreilee myös mun kehossa ja jotenkin tuntuu, että teidän puheenvuorojen taustalla. Ja nyt sitten kun mä esitän tämän seuraavan kysymyksen, niin jotenkin yrittäkää niin kuin pysyä kosketuksessa vähän niin kuin siihen maailmanloppuun, mitä se ikinä sulle merkitseekään tässä taustalla. Ja saatte vähän nyt, että jokainen saa 1 4 minuutin vuoron ja edetään samassa järjestyksessä kuin äsken. Ja jälleen kerran se sun aika on sun omaa aikaa, sä voit olla hiljaa, puhua, ei tarvitse olla koherenttia. Muiden vuorolla keskity kuuntelemaan ja olemaan läsnä sille, mitä toinen sanoo ja sitten anna sen oman vuoron kummuta siinä hetkessä, jos se tuntuu sopivalta. Eli kysymyksinä tai kysymyksenä, josta lähdette pohtimaan, niin minkä sinä koet merkityksellisenä, mitä kaipaat, toivot, mitä voisivat olla paremmat pidot maailmanlopun äärellä? Ei nämä meidän pidot, vaan pidot sinulle.
ylipäätään. Tero, ole hyvä. Voit aloittaa. No, ihan ekaksi aika selkeä havainto on se, että jotenkin tämä jo on niitä parempia pitoja. Kyllä. Joo. Ja niin, näin me on taidettu se todetakin jo näissä meidän aikaisemmissa tapaamisissa, että se niin kuin, jossain määrin se on jo täällä näissä pienissä hetkissä ne paremmat pidot ja se uusi maailma. On semmoinen aika tyhjä olo tuosta. Vaikea saada otetta jostain, niin kuin, tältä se näyttää tai jotain semmoista, että tekee mieli vaan ehkä olla tässä, on ehkä se oma niin kuin, tila tällä hetkellä, jotenkin hermosto on vähän niin kuin aktiivinen päivän jäljiltä ja tekee mieli vaan just olla, niin palata siihen semmoiseen olemiseen. Et siinä ei niin kuin lähde sillä tavalla semmoinen joku visiointi niin kuin hirmu luontaisesti käyntiin. Tekee hyvää olla hiljaa. Kiitos Tero. Siinä oli sun aika ja Saara-Maria, ole hyvä. Jatka vaan. Ja minä näytän sitten, kun on minuutti jäljellä, niin sormea, niin tietää vähän, milloin aika lopettaa. Ole hyvä. Tekee mieli vaan olla tässä. Se kosketti mua. Se, mikä mulla on elossa, on kokemukset hetkistä, mikä tapahtui yhden kerran esimerkiksi tämän meidän porukan kanssa, joka ei koskaan ole tiennyt, mikä se meidän porukka on, mistä Pentti puhui, on kun kerran mä tulin siihen tilaan niin kuin sellaisella olotilalla, missä tosi mun reaktiiviset puolet oli niin kuin pinnalla, mun hermosto oli tosi ylivirrattunut ja semmoiset uskomukset minussa, että
että kukaan ei halua olla mun kanssa, tai ihmiset kuitenkin lähtee, oli tosi pinnalla. Ja mä makaan kippuraslattialla, koska mä silti uskoin, että mun kannattaa tulla yhteyteen, kun olla tulematta, mikä oli tosi vaikea, mun niiden reaktiivisten puolten uskoa. Ja sitten kun voikin olla kaiken sen kanssa ja nähdä, että ihmiset vieläkin on siinä, on tosi korjaavaa ja hoivaavaa ja laimentaa niiden puolien ääntä. Niin sellaiset on paremmat pidot, mihin mahtuu ihan kokonainen ihminen. Ja joku uskomus siihen, että me ollaan kaikkia uskomattoman kauniita, ja jos jotenkin voi vaan nähdä toisen kauneuden ja luoda niistä jolloin, mihin ihminen voi tulla ja muistaa olevansa kaunis, on jotain tosi radikaalia. Sitten se sama niin välillä tuo mulle semmoista toivottomuutta, koska tuntuu, että niin monella tavalla yhteydet on katki. Ja, on niin joku sellainen kysymys, että sit jos on hukannut sen, jos on ollut vaikka niin kauan kaukana toisesta ihmisestä, että ei enää muista, millaista on olla ihmistä lähellä tai että tulee kosketetuksi tai nähdyksi, niin miten se voi uudelleen löytää. Mutta samalla jotain, että se on jotain niin luonnollista, että ilman mitään semmoista yrittämistä, jos vaan on läsnä toiselle, niin se kauneus pystyy kuoriutumaan sieltä. Ja mulla on usko siihen. Kiitos Saara-Maria. Ja sitten taisi olla Tonin vuoro. Ole hyvä, Toni. Joo. Mun kynä piirteli tässä samalla, kun kuuntelin teitä, niin kolmiapiloita. Ja mä huomasin, että se kynä yritti piirtää niitä kolmiapiloita sillä tavalla, että sen ei tarvitsisi nousta kertaakaan paperista. No miksi kolmiapiloita? Ehkä ensinnäkin siksi, että 3 apilan lehdessä on jo riittävästi. Ei tarvitse olla etsimässä koko aika sitä 4 apilaa, sitä jotain harvinaista ja erikoista. Että niin kuin ne kolmiapila on valtavan kaunis itsessään. Ja toisaalta sitten taas ne apilan lehdet, ne 3 lehdykkää tai lehteä, ne yhdistyy siellä keskellä. Ja sillä tavalla, kun mun kynä yritti piirtää sitä kolmiapilaa silleen, että sen ei tarvitse kertaakaan nousta, niin
niin se liikkuu sykleissä. Eli se ei ole niin kuin lineaarista se mikä tapahtuu, vaan se syklisesti kiertää jonkun lenkin ja sitten se palaa takaisin siihen samaan paikkaan. Ja tämä syklisyys kytkee yhteen, nyt kun tässä on yhteys sanana ja teemana noussut esille, niin nämä 3 kierrosta, jotka se kynä tekee, kytkee yhteen 3 semmoista yhteyttä, jotka mun mielestä oleellisella tavalla kuvaa niitä parempia pitoja. Ne on syvä, vahva, utelias yhteys itseen. Sitten ne on avoin, utelias, kiinnostunut, arvottamaton yhteys toiseen ihmiseen. Ja sitten ne on moniääninen, rikas, myös utelias, avarakatseinen yhteys maailmaan. Kolme semmoista suuntaa, jotka tuntuu, että me tarvitaan ja joista jotenkin tämä maailmanloppu tavallaan kuvaa sitä, että me ollaan se ensimmäinen ja toinen yhteys vähän niin kuin unohdettu tai laiminlyöty. Me ollaan kauheasti keskitytty vaan siihen niin kuin kolmanteen. Ja paremmissa pidoissa ne ensimmäinen ja toinen yhteys elää tasavahvoina siinä rinnalla. Kiitos. Aika. Sara, ole hyvä. Koen, että paremmat pidot on uusi kulttuuri, joka on syntymässä. Se on yksi heijastus siitä kulttuurista. Se on uusi tapa olla, uusi tapa kommunikoida, niin kuin me harjoitellaan täällä. Ja se on tavallaan uusi ontologia, uusi maailmankuva, jossa suhteet ovat ensisijaisia. Tai näin mä ajattelen. Ei voi olla, että se on niin, mutta tämä on yksi tapa puhua siitä. Ja mitä mä koen, että on merkityksellistä, niin vuorovaikutus on merkityksellistä. Ja sen niin kuin sulaaminen siihen, niin kuin esimerkiksi kun Tero, kun sä olit hiljaa molemmat kerrat, niin ensin mä vähän säikähdän siihen hiljaisuuteen. Ja sitten se mun oma tarve, semmoinen puhumistarve, se vähän säikähtää. Ja sitten tulee se lepo. Sitten tulee lepo ja sitten tulee ilo. Ja sitten se ilo vaan tulee siitä, että sä oot hiljaa, niin se on vuorovaikutuksesta syntyvää. Ja kun Eerika puhuit sun vauvasta, se kosketti niin paljon. Ja niin, että nämä vuorovaikutukset, joilla niin kuin tavallaan tulee resurssointia. Ja mulla niin kuin mä olin tosi hajallaan
tänään sille sopivasti ennen tätä, koska mä tiedän, että mulla on syvälläni sellaiset, niin kuin, mun pitää tehdä. Ja sitten ne oli hajoamassa. Ja se on tosi hyvä, että tämä aika on myöskin sellaista niin kuin rikkimenemistä ja haavoittuvaisuutta. Ja se haavoittuvaisuuden kautta niin kuin, että pyrki siihen yhteyteen. Minuutti, mitä muuta? Ehkä mä en voi olla sanomatta tätä, että meidän pitää tehdä, nyt pitää niin kuin, pitää myös niin kuin, nyt on elämästä kyse. Nyt on niin kuin elämästä kyse. Nyt ei ole enemmän tai vähemmän kuin elämästä kyse. Se pitää hyödyntää tätä ja sekä saada lepoa, saada resilienssiä, mutta myöskin sitä niin kuin toimijuutta ja johtajuutta ja vahvuutta ja let's do it. Ja iloa ja let's party. Mä tiedän, että mä vähän rikkoon tää ilmapiiri, mutta sekin. Kiitos, ihana Sara. Henry, ole hyvä. Kiitos Saara, oli tosi tärkeä sävy tuoda mukaan tähän. Mä fiilistelin tuossa sitä, että miten paljon tässä on ollut niin kuin hiljaisuutta näissä puheenvuoroissa sekä silleen niin hiljaisina hetkinä, että sitten tavoissa puhua. Ja sitten mulla tuli semmoinen niin kuin jotenkin metatason, tai ehkä se on metataso, mutta mä hetken aikaa kuvittelin, että minkälaista tätä sessioa on kuunnella, mikäli ei ole läsnä, vaan kuuntelee sillä tavalla, kun kuuluttaisi nyt mitä tahansa jotain somesisältöä, niin mä voin kuvitella, että siitä tulisi vaan semmoinen, niin jotenkin, että mitä vittua nuo tyypit tekee, miksi. Ja sitten niin kun se ydinjuttu tässä on vuorovaikutus ja läsnäolo, vaikka me ollaan vuorovaikutuksessa ja läsnäolossa nyt tämän niin kuin rajallisen Zoom-systeemin kautta, mutta tämä on kuitenkin vuorovaikutusta omalla tavallaan tämäkin. Ja musta niin kuin tämä ilmentää, tai musta jotenkin on kutkuttavaa, että miten tässä nyt tämän tunnin aikana olleet puheenvuorot ja kuvaukset siitä, että mitä tässä haetaan, niin ilmentyy siinä, miten me konkreettisesti ollaan tässä. Ei silleen, että ne tuottaisi vastauksia siihen, että miten pitää olla, vaan että ne on joitakin niistä ilmenemismuodoista sille, mitä me kuulostellaan tässä mahdolliseksi tai jotain. Mulla on ollut ihan hirveä kiire tässä kevään aikana. Ja nyt mä oon viimeiset pari päivää, muhun iski joku pöpö, mä en tiedä onko se joku norovirus vai mikä, joka on pakottanut, että mä oon nyt tässä viimeisen vuorokauden aikana varmaan vähintään jotain 12 tuntia niin kuin hereillä maannut tekemättä yhtään mitään. Ja musta tuntuu, että tää on jotenkin hyvä jatkumo sille. Ja tää jotenkin alleviivaa sitä, että miten tärkeää se on. Ja jotenkin hauskaa, että yksi ja syvimmistä läsnäolon hetkistä, mitä nyt on tässä niin kuin viime aikoina ollut, on tapahtunut tämän meidän session aikana tässä. Ja jotenkin niin kuin tekee mieli sanottaa, että teknologia ei toki niin kuin ratkaise sitä, minkä äärellä me ollaan, mutta teknologia ei myöskään aina ole sen tiellä, jota me halutaan kutsua. Ja ehkä me voidaan löytää sellaisia tapoja, joilla me voidaan
tukea sitä, että se teknologia siinä määrin, kun me sitä käytetään, niin palvelisi sitä jotain kauniimpaa ja hidastavampaa ja läsnä olevampaa. Et ei vaikuta siltä, että päästään siitä eroon. Tai että siitä tarvitsisi päästä eroon. Myös tuntuu tärkeää jotenkin sanoa, vaikka mä luotan, että me kaikki tiedetään se, mutta että tavallaan tämä ei ole niin kuin ongelma, joka ollaan ratkaisemassa, vaan tämä on todellisuus, jonka kanssa meidän löydettävä tapa olla suhteessa. Kiitos, Henry. Jes, hengitetään ihan pieni hetki yhdessä. Ja samalla mä kiitän teitä jokaista. Tero, Saara-Maria, Toni, Sara, Henry. Jotenkin tuntuu, että tämä paneeli vasta alkoi niin kuin lähteä. Jotenkin tuntuu, että vitsi, mitä seuraavalla kierroksella olisi tullut. Ja sitten me niin kuin taas jotenkin niin kuin tuntuu, että okei, nyt me mennäänkin sitten uudenlaisiin tiloihin. Ja tämä paneeli tässä muodossa loppuu. Mutta mä toivon, että tämä voi kuvata. Ja minusta mulle ainakin tämä tuntuu, että aluksi jotenkin minulla oli sellainen olo, että miten me ollaan tässä ja tuleeko tästä nyt mitään. Ja jotenkin sitten niin kuin nyt niin kuin jotenkin kuten rupesitte sanottaa tässä ja edelliselläkin kierroksella, mutta nyt varsinkin jotenkin tässä viimeisellä jotenkin mulle tuli semmoinen niin kuin ilo ja se jotenkin se vuorovaikutus ja te olitte jotenkin niin kuin kommentoitte sitä, miten te kohtasitte toisianne tai kuuntelisitte toisianne ja se yhteys oli läsnä, niin jotenkin mulla huomasin, että mä niin kuin itsekin jotenkin asetun ja jotenkin tuli semmoinen niin kuin lepo tässä. Ja mä toivon, että tämä prosessi niin kuin kaikessa jotenkin tämmöisessä niin kuin epälineaarisuudessaan, moninaisuudessaan niin kuin vois avata meille tietä, että nyt kun me jakaudutaan kohta pienryhmiin, niin me voitaisiin sitten lähteä taas uudestaan hapuilemaan jotain uutta siinä. Ja näillä sanoilla mä nyt otan Eerika sut tänne takaisin ja vielä kerran kiitos panelistit. Me jaetaan teidät myös tonne pienryhmiin, jos ok, tuossa kohta toisella tunnilla. Haluatko Eerika sanoa jotain tähän väliin? Ei vaan mä oon tosi koskettunut kaikesta, mitä me jaettiin yhdessä. Ja musta tuntuu, että mä olin todellakin jaoin noi hetket teidän kanssa. Oli todella koskettavaa, kiitos. Ja innolla odotan meidän paneelin jatkoa tuossa ryhmissä. Mä en voi malttaa kysymättä yksi sana, koska me aloitettiin sillä, niin sanokaa yksi sana. Tero. Oi. Saara-Maria. Hapuileva. Toni. Kaikkialla. Sara. Ilo. Henry. Laskeutuvainen. Kiitos. Ihanaa, kiitos. Musta tuntuu, että tästä tosiaan keskustelu vasta alkaakin. Ihan mahtavaa.